puolipitkä oikee K pidä. Eli puolipitkä, eli 7. 7 puolipitkä oikee K pidä. Loiva alussa. 130. Oikee helppo yli 100. Puolipitkä vasen M yli älä. 180. Jarru pikku nyppy 2. Oikee plus lukku. Eli pikku nyppy 2. Oikee plus lukku alas. Ja vasen täys. Hae vasen helppo yli sido vähän. Ja nyppy täys 100. Oikee M pikku lukku 4. Lyhyt oikee eri. Oikee M pikku lukku 4. Lyhyt oikee eri yli. Ehkä keventää mene. 130. Puolipitkä vasen eri alussa yli lopussa pidä. Ja lyhyt oikee loiva 3. Lyhyt vasen eri mene. Niin, 100. Rajoittavasti. Lyppy 1, lyhyt oikee K, ehkä keventää. 8. Lyhyt oikee M yli, sido älä. Ja puolipitkä vasen M yli, aukee pitkä eri. Eli puolipitkä vasen M yli aukee pitkä eri. 120. Oikee helppo yli sido hyppää. 100. Lyppy täys 150, pitkä lyppy 140. Oikee helppo pidä 8. Tarkkana. Lyhyt vasen ja oikee helppo. Jarru. Eli lyhyt vasen ja oikee helppo. Ja jarru. Lyppy vähän vasen. Heti putoo oikee loiva. Arsulle 180. Vasen eri soralle pidä 6. Oikee eri. Ja nykyistä vasen täys. Oikee eri ja nykyistä vasen täys. 100. Puolipitkä oikee loiva mene 8. Vasen täys. 180. Lyhyt vasen eri yli pienen. Heti pikkulyhyltä oikee helppo. 6. Puolipitkä oikee helppo mene 140. Vasen. Eli vasen helppo pidä 7 oikee loiva 7. Pikkulyhty 1 vasen. Puolipitkä vasen eri alussa älä. Eli puolipitkä vasen eri alussa älä. 4 lyhyt oikee eri yli pienen. Sulku. 3 jarru. Lyhty 2 pitkä oikee L. Ja vasen eri alas. 6. Vasen eri alas. 6. Vasen helppo yli pienen 4. Lyhty oikee laita. 6. Vasen helppo lopussa yli pienen 7. Vasen helppo pidä pikku lukku 7. Jarru vasen eri 3. Pikku lyppy 4. Lyppy oikee laita sido vähän 5. Lyhyt vasen helppo 6. Huomio. Muista pikku lyppy 2. Lypyltä vasen helppo putoo sido 120. Oikee eri 3. Lyppy keskeltä sido 6. Vasen loiva 8. Oikee M yli sido heittää. Ja lyppy täys 120. Jarru lypyltä puolipitkä vasen nopee pidä. Ja lyhyt oikee eri yli mene hyppää. 8. Lypyltä puolipitkä vasen loiva 100. Muista tarkasti lypy oikeelle, kanssa paikka 5, lypy 1 oikee K lopusta yli 100. Jarru lyhyt vasen eri yli pidä 3. Puolipitkä oikee M 5. Lypyltä vasen eri 4. Huomio, lyppy vähän vasemmalle 4, jarru. Lyppy oikee laita 2, alas, vasen miinus pyöreä. Kirraa 4. Lyhyt oikee eri yli hyppää sido ja vasen täys. Ja lyppy vähän vasen laita. Heti oikee helppo sido putoo 100. Lyppy keskeltä 100. Lyppy keskeltä sido paljon 6. Oikee loiva putoo sido tässä. Ja lyppy täys 120. Oikee loiva yli 8. Vasen eri yli pienen. Ja lypyltä vasen helppo ehkä hyppää sido. Jaa. Hyvä. Vittu, jos vielä tulee 15 sekkaa kovempaa, niin sitten ei kyllä mulla riitä. Pikkasen toi runkovikainen rengas vipottaa
Ai se on.